Mä oon palkanlaskijana. Tuolla palkkiksessa meidän tehtävänä on tietenkin maksaa palkat työntekijöille. Ja sitten muut työntekijän työsuhteeseen liittyvät asiat. LT on ollut mulle kyllä luotettava työnantaja ja tarjoaa monipuolisia työtehtäviä ja mahdollisuuden kehittää omaa osaamista ja päästä vähän haastavimpikin työtehtäviin, niin kuin itsekin on päässyt. No, mä en ole ehkä ihan vielä mun niissä unelmahommissa, mutta mä koen, että mä oon menossa koko ajan kohti niitä, että paljon kiinnostaisi esimerkiksi henkilöstöhallinnon ja palkkahallinnon tehtävät ja vaikka jotkut kehitysprojektit ja muut. Ja mä koen, että kyllä täällä LT:llä voisi nekin olla ihan mahdollisia. Se ei ole musta mitenkään itsestään selvää, että yritys toimii kiertotalouden periaatteiden mukaisesti. Et mun mielestä LT:llä on ollut hienoa olla mukana, just koska täällä tehdään vastuullisia tekoja, ihan konkreettisia. Että se on myös meille kaikille parempi paikka asua.